Okei, moro kaikille. Mä oon Lennix ja tänään me pelataan Geometry Dashia, eka video. Me voitais tänään ehkä, itse asiassa mä oon suunnitellut, että jos pelattais jotain niinku näitä, kun on näitä mappeja, niin pelattais vaikka Electroman Adventures, mutta se on Random Adventures, eli sieltä voi tulla niinku shippi siinä ihan alkuun, tai wave, tai sirkkeli. Okei, eli Random Adventures. Okei. Niin, esim. Tälleen nyt tulee shippi. Kun toi on niin vaikee. Okei, minishipiltä pitäis päästä. No, mennään ylös. Tää pitäis olla ihan safe. Skip. Ei, no. Ei, mitä mä teen? Mä soldasin. Ei, tälle ei pääse. Luovutetaan vaan. Mä en oo mikään hyvä miniveivissä. Se on vähän sellainen. Ei minikupel pääse tosta. Spideri. Okei, täällä pitäis ehkä... En sano mitään. Ei mitään. Mä vannon, mä en oo normisti näin paskaa. Ei, miksi mä menin tänne? Mä yritin päästä tossa portaille silleen, että mä en osu. Hei muuten, liittykää mun Discord-servulle. Lennix, LENNIX. Liittykää, sinne linkki löytyy biossa. Niin liittykää nyt joulualla. Sitten tehdään, arvostellaan katsojien joululahjat. Ja jos tulee 10 likeä, niin mä näytän mun omat joululahjat myös. Et joo. Joo. Okei, nyt. Minikubeli. Tää on varmaan tosi kiva katsottavaa, kun mä vaan kuolen koko ajan. Ui. Ja kube. Okei, pitäisikö tää silleen, että mennään stereomännesin, mutta se on vaan niinku random. Ui. Joo. Okei, mennään ufolla nää. Mä oon hyvä tavalla ottanut helpot. Tää on vaan kivempaa palattelle. Ehdottakaa niinku pelejä, mitä voisi pelata. Ihan mitä vaan pelejä. Miten mä just kuollut tohon? Robot. Okei, tästä mennään helposti näin. Noin. Siitä. Ei mä muuteta... Eikö tästä tuu se 3 spike, se pieni hyppy pitää täällä? Pystyyköhän se... Ei. Jos mä olisin painottu sen enemmän, niin mä olisin vaan mennyt korkeammalle. Mä olisin kuollut varmaan. Joo, swingi. Ja hei muuten, jos haluatte, että teidän Geometry Dash leveli pääsee videolle, niin
tehkää niinku levelinimet, jos lukee L3 NNIX Lennix, niin sitten pääsee sitten, mä videolla kokeilen niitä. Ei tätä robottia. Mä en oo sit vielä mikään pro YouTubettaja, mä aloitin niinku tän YouTubettamisen nytte. Mä oon vähän tukkonen, kun eilen tuli käytiin paljussa, niin jes, se oli mahdollinen. Ja veivi.